Tervetuloa meidän väylän pariin. Tänään tarjolla The Ruokkis ja Pro Sport. Ensiksi kumminkin käymme läpi uutisviikon tarjonnan. Hyvää iltaa meidän väylän uutisista. Hyvää iltaa. Aiheitamme tänään. Joka syksyinen Pink on musiikkitapahtuma järjestetään jälleen huomenna. Lääkkeiden väärinkäyttö on lisääntynyt Merilapissa. Ammattiopisto Lattian kulttuurialan järjestämä 4-vitonen kiersi Merilapissa. No, perinteeksi muodostunut Pink on musiikkitapahtuma järjestetään jälleen huomenna perjantaina Tornion musiikkitalossa ammattiopisto Lappian kampuksella. Tapahtuman tekniikasta ja järjestelyistä vastaavat ammattiopisto Lappian audiovisuaalisen viestinnän live-tekniikkaan erikoistuneet kolmannen vuosikurssin opiskelijat. Esiintyjinä Pink Onissa on 4 alkutaipaleilla olevaa torniolaista bändiä. No, tässä ollaan kasseltu noita ripustuksia ja valoja laitettu kattoon ja kohta aletaan kassalle lavaa ja kaikkea tämmöistä, mitä tähän kuuluu. No, Facebookissa on nyt iloiset 64 osallistujia ja ehkä 40, että jos se nyt 100 tulisi, niin se on aika kova sana, kunhan joku tulee. Mistä nimitys Pink on tulee? Mä en oikeastaan tiedä, se on joku pölevästi joskus aikanaan keksinyt varmaan ensimmäisen Pinkonin järjestyksen yhteydessä. Ainakin tuota meidän estraditekniikan opettaja sanotaan Pinkiksi, että jotenkin se siitä tulee. Pink on! Lääkkeiden väärinkäyttö on lisääntynyt Merilapissa. Lääkkeitä tulee sairaaloista, terveyskeskuksista ja yksityisvastaanotoista. Sähköisen reseptin uskottaisiin vähentävän lääkkeiden määrää katukaupoissa, silti reseptittä myytävät tulehduskipulääkkeet aiheuttavat vuodessa satoja kuolemia ympäri Suomea. Peräpohjolan poliisi on myös havainnut Subutexin ja opiaattien määrän kasvaneen. Tornion A-klinikka on varautunut opiaattiriippuvaisten hoitoon. Tornion kaupungin hallitus on esittänyt, että Tornio tekisi kuntaliitosselvityksen Keminmaan, Tervolan ja Ylitornion kanssa. Näin ollen Kemi jäisi ulos mahdollisesta kuntaliitoksesta. Samoihin aikoihin Länsi-Pohjan yrittäjien tekemän selvityksen mukaan suurin osa alueen yrittäjistä toivosi Kemin ja Tornion yhdistymistä. Lopullisen päätöksen kuntaliitosselvityksestä tekee kaupungin valtuusto. Tornion ammattiopisto Lappian kulttuurin koulutusalojen järjestämän live-esityksen 4-vitosen viimeinen näytös nähtiin eilen keskiviikkona Tornion musiikkitalolla. 4-vitonen on järjestetty yläaste- ja lukioikäisille ja se kestää nimensä mukaisesti noin 45 minuuttia. Siinä esiteltiin eri Lappian koulutusvaihtoehtoja kulttuuripuolelta, muun muassa audiovisuaalisen viestinnän, vaatetusalan, kuva-artesaanin, muusikon ja musiikkiteknologista alaa. Esitykseen on koottu alojen opiskelijoiden esittämää musiikkia, kuvaa, ääntä, vaatteita, valoa, projisointia, live-haastatteluja sekä työnäytteitä. 4-vitosen ensimmäinen näytös nähtiin Tornion ammattiopisto Lappian salissa ja se on kiertänyt kouluja Lapissa aina Pelloon asti. Esityksessä kuultiin musiikkia Lappian pop- ja jazz-konservatorion muusikko-opiskelijoiden esittämänä ja musiikkiteknologia-opiskelijoiden miksaamana. Meillä on nyt ollut tämän lisäksi 13, tämä oli 14 näytös. Kaikki on ollut tosi mukavia näytöksiä. Tämä on ehkä ollut siitä, kun oli niin suuri sali. Oli vähän niin kuin oma kotonaan tuossa salissa on ollut sen verran esiintynyt siinä, niin oli mukava. Tässä Väylän viikon uutiset. Hyvää illan jatkoa. Hyvää illan jatkoa.
He Ruokkiksessa sukellamme lasagnen ihmeelliseen maailmaan. Tervetuloa taas tänne Te Ruokkiksen pariin. Tänään tehdään ihan perus italialaista lähiöruokaa, eli lasagnea. Ja lasagnea aloitetaan sillä tavalla, että tää on sipaali. Ja sama homma, niin kuin yleensäkin, että tää on sipaalista nuo päädyt pois. Ja, mutta kun laitetaan rokkaamaan ja siitä sitten vaan näin. Joo, voi on pannulla ja sitten lisätään siihen nämä sipaalit. Muistaa vain ottaa nämä, mitkä nyt on paperit pois noista jauhelihoista. Ja sekkaa vaan. Joo, sitten seuraavaksi otetaan nämä kasvikset, eli otetaan paprikaa tuosta. Suosittelen taas tämmöistä niinku reunatakkaa. Tiikkaa, kun eihän me siihen näitä valkoisia osuita haluta ja eikä noita siemeniä. Sitten tehdään sillä tavalla, että oregano tämmöiseksi pieniksi nipuksi. Ei muuta kuin tehdään semmoista pientä siitä tälleen näin. Nyt kun pekonit on siinä ollut jo jonkun tovin pohjalla irtonut rasvaa mukavasti, lisätään kaikki, oreganot, sienet, kaikki, mitä vaan oli paprika myöten. No niin, nämä missä on pekonit, sienet, paprikat, muut jalopeenot ja oreganot, lisätään tänne missä on jauhelihaa ja sipuli, kaikki. No niin, kaikki ainekset on keskenään. Lisätään tomaattimurska. Itse käytän chili-versiota tästä, koska tykkään tulisesta. Sitten lisätään tomaattivuohenjuustokeittoa. Meinasin unohtaa kaikkein tärkeimmän, eli laitetaan salsaa sinne. Joo, sitten laitetaan ottaa näitä lasagne-levyjä. Laitetaan pohjalle ensin. Sitten kun lasagne-levyt on tuossa, niin laitan tätä mörsmöttiä tänne laittamaan. No niin. Ensimmäinen kerros siinä. Lisätään siihen sinihomejuusto. Hyvän näköistä. Niin, ei mitään muuta kuin laittaa toista kerrosta. Ja nyt laittaa taas silleen näin päin. Nämä. Ja sitten kun toinen kerros on valmis, niin lisää tätä mörsmöttiä vaan tänne. Joo, ja sitten toinen kerros, niin tähän ei tulekaan sinihomejuustoa, vaan tähän tulee ihan mozzarella juustoa tähän kerrokseen. Joo, nyt on viimeiset nuo kerrokset tehty ja jokaisella on oma taktiikka. Joko jätetään kastike päällimmäiseksi ja ei laita enää lasagne-levyjä. Itse laitan vielä lasagne-levyn päälle ja lisään siihen vielä tätä vuohenmaito juustokeittoa. Ei muuta kuin uuniin. No niin, tehdään vihersmoothie pikkusen erilainen kuin viimeksi se vihersmoothie. Elikkä otetaan karpaloita. Voi käyttää tuoreita. Mutta valitettavasti meillä nyt resurssit ei riitä niihin, niin käytetään nyt pakaste mustikoita. Laitetaan vaniljajukurttia. Sitten vielä viimeiseksi laitetaan karpalomehua. Sellainen muutama desi. Teen oman maun mukaan. No niin. Let's rock and roll. Joo, lasagne otettu nyt uunista. Laitoin siihen päälle vielä mozzarellaa ja sitten oreganoa, tuore oreganoa. Tämän näköinen tästä tuli. Ja kato, morjesta, Anttikin tulee nyt. Oletko valmis tämän päivän haasteeseen taas jälleen kerran? Istu alas ja mitä tällä kertaa? No ensinnäkin täällä tulee tämmönen vihersmoothie.
Tänään syödään italialaista, eli lasagnea. Mitä kaikkea siinä? Tässähän on kuule jauhelihaa, pekonia, sieniä ja jalapeenoja ja tässä on keittoa ja kaikennäköistä sekaisin. Joo, on tätä varmaan joku 3 kiloa tässä sitten. Mutta ei, siis haasteena on se, että jos jaksat syö kilon, niin oot hyvä. Siinä on niinkö, en tiedä paljonko siinä on, mutta siinä on niinkö tuon verran. Että varmaan 1/10 tästä koko sapuuskasta. Katsotaan vaan mitä sä mieltä, että siinä niinkö turha iso annosta niinkö tässä maanteen suuhun. Sulla olisi vielä niinkö yksi palanen vähän niinkö samanlainen syömättä, niin sit sulla olisi vähän niinkö kiloa. Melkein. Kyllä se onnistuu. Niinhän sinä nyt sitten taas kävi sillä tavalla, että Antilla jäi 150 grammaa syömättä. Pienestä oli paitsi, mutta ei mitään. Erittäin hyvää ruokaa oli, kannattaa tehdä. Ja ensi kerralla sitten onkin viimeinen jakso, joka tulee ulos. Ja silloin ollaan vähän tämmöisissä juhlaaterioissa. Ja tehdään mokkakikkeleitä ja suklaapirtelöä. Ja olkaa kuulolla ja katselkaa ja nähdään ja muiskista maiskista. Tämän viikon ProSport tutustuu ratsastukseen, jonka jälkeen liveissä käymme läpi kankaalle painonta. No meidän yritys on perustettu 2003, eli 10 vuotta ollaan nyt toimittu tällä alueella ratsastuskouluna. 42 paikkaa, joista 15 on ratsastuskouluja, 20 on täyshoitopaikkoja ja loput on sitten maahantuontiin ja myyntiin varattuja paikkoja. Täyshoitopaikka meillä noille yksityisille maksaa 450 €, ja siitä niin kuin periaatteessa kuluihin menee vähän reilu 300. Ravi. Sitten on ratsupuolella on useampia, eli ravipuolellakin on olemassa siis Monte, joka on että ratsai mennään ravia ja sitten kärryille ja sitten ratsupuolellahan on meillä niinku pääsääntöisesti nämä 3 olympialajia, eli kouluratsastus, esteratsastus ja kenttäratsastus, mutta sitten myöskin on erityisryhmille ihan paralympialaistasolle ratsastusta, että ja sitten löytyy pooloa, vähän eksoottisimpia lajeja, mutta nämä on niin kuin ne meidän Suomen tärkeimmät harrastusmahdollisuuslajit. Että eiköhän niillä ole ratsastettu ihan ammosista ajoista, jo sota-aikoina on Suomen hevoset ollut ratsuina. Ja vaikea sanoa, että missä vaiheessa se aktiivisuus on sinällään. Ehkä siinä vaiheessa, kun ihmiset on vauraustunut, niin siitä on alettu enemmän niin kuin harrastamaan, että siihen asti sitä on tehty työnä. Ihan lapsesta asti. Alussa vähän huonommilla hevosilla ja nyt sitten viimeisen 15 vuotta sitten vähän aktiivisemmin kilpaillut. Ja sitten saanut alleni vähän parempia hevosia. 1 tunti on meillä 25 €, että ratsastajaliiton jäsenet saa sen sitten aina vähän edullisemmin, eli 24 €. Ihan kaikille. Eli alkeiskurssille pääsee 7-vuotiaana ja sitten ihan eläkeläisetkin pystyy ratsastamaan ja ennen kaikkea erityisryhmät pystyy meillä ratsastamaan ja kyllä ratsastus sopii ihan kaikille. No meillä on silleen, että meidän seuran, niin kuin ratsastusseuran jäseniä on tällä hetkellä 220. Aktiivisesti sieltä ratsastaa noin 150 ratsastajaa niin kuin viikossa. No hevosen koulutushan alkaa jo ihan pienestä varsasta, eli ihan silloin kun se vierotetaan emästä 4-6 kuukauden ikäisenä ja siitä sitten alkaa se kouluttaminen. Se on alussa vähän semmoista vapaampaa varsan elämää, mutta 3-vuotiaana ratsuhevonen pannaan satulaa, 1,5-vuotiaana ravihevonen aisoihin. No, se elää. Se, että oot niin kuin, se ei ole yksilölaji urheiluna millään lailla, vaan se, että sulla on siinä niin kuin se, sinun urheiluväline on niin kuin ajatteleva eläin. Ja sitten sitä voi käyttää kaikin puolin muuhunkin terapiakäyttöön. Ei se ole välttämättä ratsastamista tai ajamista. Että ihan pelkkä hevosen hoitaminen on semmoista hermolepoa.
Kuinka kauan tämmöiset hevoset niinku elävät? No hevosten keski-ikä on yli 20 kuitenkin. Jos ne pysyy terveinä, niin onhan siinä harrastekaveria pitkäksi aikaa. Mitäs paljon tämmöinen hevonen syöpii päivässä? No tämä meidän hevonen syö. Tuossa lukee tauu, tuossa lukee sen kauramäärä. Aamulla 1,5 litraa ja litraan ja 1,5 litraa kauraa. Heinää, kiloja. Ja vettä se saa juoda niin paljon kuin se haluaa. Ja jokainen hevosen omistaja, riippuen hevosen iästä ja miten kisaa, ja laittaa erinäisiä lisäannoksia ja rehuja, vitamiineja, litkuja ja nappuloita. Entäs sitten jalkojen kohdalla niin kengät, niin onko ne niinku, onko niissä jotain nostoja tai? Hevonen kengitetään 4-8 viikon välein. Ja talvella tietysti on sitten erinäinen määrä hokkeja. Niitä nastoja sanotaan hokeiksi. Okay. Ja ne kierretään niihin semmoisiin kierräjuttuihin sitten kenkään kiinni. Paljon tämmöistä hevosta pitää liikuttaa niin viikossa? Sekin riippuu hevosen iästä ja kunnosta ja käyttötarkoituksesta. Mutta kyllä hevonen on liikkumaan tarkoitettu lauma-eläin, joka elää arolla. Että kyllä sitä olisi hyvä päivittäin liikutella jossakin määrin. Mitä sä teet omalla hevosella? Kilpailetteko te vai onko toi tuommoinen harrastehevonen vai mitä? Enu tässä on alun perin ollut kenttähevonen. Eli se on semmoinen laji, jossa mennään kouluratsastusta ja rataesteitä ja sitten lähdetään sinne maastoon hyppimään. Se on semmoinen, mitä tämä Enu ja Jutta on harrastanut. Kun tämä on hyvin monipuolinen poni, niin silloin mennään aika paljon myös kouluratsastusta, koska se on kaiken ratsastuksen perusta ja se pitää hevosen hyvässä lihassa ja notkeana. Niin, käyttekö te kisoissa? Tai niin kuin, kisaatteko te? Tällä ponilla on paljon kisattu. Me ollaan kierretty paljon aluekisoja ja kansallisia kisoja. Ja tämä poni on ollut aluevalmennuksessa, joka on ratsastajaliiton järjestämää valmennusta. Ja tämä poni sai kutsua maajoukkojen katsastukseen. Paljon tämmöiset kisat suunnilleen maksaa? Tai onko tuossa niinku... Sehän riippuu, että miten kauas lähdet. Ja Pohjois-Suomessa kun asutaan, se usein tarkoittaa aika paljon reissaamista sitten kisapaikoille tai valmennuksiin muuallekin. Että siinä tarvitaan sitten kuljetuskalustaa ja sitten dieseliä. Paljon tuommoinen hevonen jaksaa niinku reissata päivässä? Että onko se niinku... Kyllä se varmaan jaksaa sen puoli päivää, reilu vuorokaudenkin. Sehän riippuu ihan. Kyllähän niitä kuljetellaan pitkiäkin matkoja. Mutta niissä on tietyt säädökset ja rajoitukset, miten niitä pitää välillä leputtaa, jos tosi pitkiä matkoja menee. Kuinka usein on tällaisia kisoja? Kisakausi menee sillä tavalla, että talvikausi on valmistautumista ja harjoittelua. Ja kisakausi alkaa sitten keväällä ja päättyy syksyllä. Ja silloin kun kisakausi on, niin niitä on sitten lajista riippuen niin pari kertaa kuussa. Ehkä joka toinen viikonloppu. Useamminkin saisi varmasti mennä, mutta kannattaa vähän valita sitten, jos kisaa, että ei lähde ihan joka kisoon. Vaikka hevosen omistaminen on rankkaa, mutta se myös, niin kuin Jutta sanoi, se antaa. Ja se, mitä se antaa, niin on vastuuntuntoa, sinnikkyyttä, periksi antamattomuutta. Ja ylipäänsä tosiaan sitä, että on vastuussa toisesta elävästä olennosta. Ja se on yhteistyötä hevosen kanssa. Kisaaminen ei onnistu, jos hevonen ei ole mukana ja teillä ei ole yhteistyötä. Ja siinä oppii myös sitten suunnittelemaan ja toteuttamaan kisasuunnitelmia ja yhteistyötä ja treeniä ja valmennuksia ja ruokintaa ja kaikkea. Mutta se sosiaalinen puoli on myös tärkeää, että hevosittahan käytetään myös sosiaalipedagogisessa hevostoiminnassa, eli vaikka mielenterveyden tai muiden ongelmien kohdatessa, niin hevosta voi käyttää siinä. Erityisesti nuoret tytöt ja miksei pojatkin. Nyt meillä on täällä studiossa Venla Kaasinen esittelemässä kankaalle painantaa. Mitä tässä on nyt tarkoitus tehdä? Meidän olisi tässä tarkoitus painaa näillä hedelmillä, joita meillä on tässä, niin kuvia tähän paitaan. Okei. No,
lähden näyttämään nyt, että miten tämä sitten aloitetaan tämä homma. Elikkä, no, halkaiseksä sä mulle siitä vaikka niitä hidelmiä? Mä voin halkaista sulle tuota. Millä aloitetaan? Aloitan nyt vaikka sillä, kun otit sen appelsiinin käteen. No niin. Aloitetaan sillä. Mä pistän vähän tänne. Ihan puoleksi. Pitkittäis vai? Ei, siis siitä keskeltä noin, että näin saadaan mahdollisimman hyvä kuvio siitä. Okei. Okay. Pistän tänne vähän suojaa paidan väliin, että ei me toisellekin puolelle. Me halutaan, että se kuva tulee vähän vaan tähän toiselle puolelle. Yes. Siinä on kumpi on nyt. No kumpi sun mielestä näyttäisi nyt hienommalta? Että... Mä sanoisin, että ehkä tämä. Tässä on kumminkin. Otetaanpa se. Nyt kun on hedelmistä kyse, niin näitä voisi vähän kuivata. Me ei haluta, että sitä nestettä menee hirveästi sinne paitaan. Että mitä raaempi hedelmä, niin sen parempi se nyt tässä on. Ja niin kuin mahdollisimman kuiva. Näitähän voisi vaikka melkein kuivattaa vähän, niin saataisiin ehkä mahdollisimman hyvää siitä hedelmästä. Jep. Oletko sitten kuinka kauan harrastanut tämmöistä? No viime keväällä me taidettiin kaverin kanssa aloittaa varsin tämä kankaalle painaminen. Jep. Okei, nyt meillä aukesi oletettavasti nuo maalipurkit. Minkälaista maalia tässä? Onko tässä jotain tietynlaista? Nämä taitaa olla ihan tiimarista ostettu. Nämä ei ole ehkä parhaat mahdolliset kangaskaupoista saa varmaan. Niin kuin veikkaisin, että ne on parhaita, mitä saa. Mutta ei silleen mitään ihmeellistä. Melkein mikä vaan tekstiiliväri kelpaa. Okei. Sitten valitaan, pistetäänkö punaista vai vihreätä nyt. No, voisi laittaa vaikka vihreätä. Yes. Sitten nyt kun ei ole mitään mihin levittää, niin tämä voi laittaa vaikka ihan suoraan tähän appelsiiniin näin ja levitellään se sinne. No, mistä sitten niin tuota, tämmöiseen niin tuota, saa sitten saat ideoita ja inspiraatiota tuolla tekemään tämmöisiä niin. No meillä itse asiassa tähän ei ole siis yksinään minun prokkis, vaan kaverin kanssa ruvettiin tekemään tätä, kun viime keväänä yhteinen ystävä valmistui lukiosta ja mietittiin, että olisi kiva tehdä jotain niin kuin itse lahjaksi. Ja sitten todettiin, että painetaanpa sille lakanat. Ja haettiin siis pihasta kaikkia lehtiä, saniaisia ja muuta ja ruvettiin niillä sitten painamaan. Ja koko lakana meni sitten sillä. Ja sitten todettiin, että näitähän voisi laittaa paijallekin ja katsoa, että mitä siitä tulee. Ja ne näytti niin hyvältä, että ajateltiin, että jatketaan tätä hommaa nyt tästä. Noin, siinä on nyt ensimmäinen kuvio. Voidaan vaikka vaihtaa väriä sitten välillä. Tuohon pystyy siis laittamaan ihan. Tuolla ei tarvitse erikseen mitään huhtaista tuota. Mitä? Tuota hedelmää. Ei tarvii. Joo. Kun se on joka tapauksessa kostea, niin ei sitä varmaan ole mitään hyötyä vaikka se. Jep. Mikä sitten tämmöisessä puuhastelussa, mikä tässä kiehtoo, onko se tämmöinen geniiläinen itsensä toteutus vai sitten niin tota ihan vaan tämmöinen oman käden jäljen näkeminen vai mikä sitten on tämmöinen ajava tekijä? On se varmaan sitä just oman käden jäljen näkemistä ja just, että tässä kun yleensä mitä on näitä paitoja hankkinut, niin ne on kierrätystavaraa, että sekin silleen ehkä liittyy aika olennaisesti tähän, että ei tiedätkö, osta kaikkea kaupasta, vaan voi niinku tehdä itselleen silleen uniikkia tavaraa ja kivan näköistä. Ja sitten ehkä vähän jakaa sitä iloa muillekin. Moi. Tästä sitten vaikka uudestaan vielä sitä punaista. On kuullut tämmöistäkin, että niin tuota, näitä olisi mahdollista tuolta päärakennuksen aulasta tuolta Ilovakaastakin saada näitä ole sinun teoksia ja siellä on varmaan, onko siellä muittenkin sitten joo. Tekemiä?
En osaa näistä painopajoista sanoa, että miten paljon siellä on. Oli siellä jotain muutakin vaatetta, mutta että tämmöistä ihan varsin käsiin tehtyä taitaa olla nyt ainut tämä minun projekti, mitä siellä on. Mutta sieltä tosiaan koulun aulasta olevasta liikkeestä, niin näitä voi ostaa. Joo, eli kaikki on sitten justiinsa, voisi sanoa, että uniikkeja. Joo, ei kyllä tuu kahta samanlaista paitaa. Niistä tulee aika oman näköisiä kaikista. Ja just, että kun ei voi ihan tietää, että miltä se näyttää nytkin tulee, vaikka samalla appelsiinilla painaa, niin tulee tosi monen näköistä. Joo, kyllä se tuo... Tuossa tarkemmalla tarkastelulla on itse asiassa kyllä... Kuvio muuttuu kyllä. Jep. Hyvinkin mielenkiintoista. Miten sitten tämä taloudellinen puoli tässä, että pääseekö omilleen, onko närvitty käsistä? Kyllä ainakin ihmiset on kovasti kehunut, ei sieltä liikkeestä vielä ole hirveästi mennyt. Yksi kappale on tähän mennessä tainnut mennä, mutta mä luulen, että sitten kun ihmiset löytää sinne, niin niitä toivottavasti menee enemmän. Ja tosiaan kun kierrätyttynä ollaan ostettu nämä paidat, niin... Ei se ihan hirveästi lompakkoa ole silleen painon lähinnä nämä niin kuin painovärit on se, mihin menee eniten. Kesällä käytiin sen kaverin kanssa sellaisella kirpparilla, missä oli kilohinnat, niin ostamassa oikein iso säkillinen noita paitoja. Niin ei se kyllä ihan hirvittävästi maksanut. Tätä on kyllä pakko kysyä. Kilohinnalla? Kyllä. Kilohinnalla niin kuin teepäin? Siis joo. Niitä on. Mä en tiedä, miten täällä Torniossa on, mutta Jyväskylän seudulla, mistä on kotoisin, niin siellä on kyllä useampikin kappale, mistä saa kilohinnalla ostettua vaatteita. Kyllä. Tuossa on tuo granaatti meillä. Mua kyllä kiinnostaisi nähdä, että miltä tuo sitten näyttää. No kokeillaanko silläkin? Joo. Pitäisikö ottaa melkein uusi paita ja pistää, jos sä haluut kokeilla? Joo, mä voisin melkein kokeilla. Onpa tuosta. Yes. Pistän tuon. Että miltä se näyttää. Ootas mä... Granaatti on mennä. Vähän pyyhkäsen sulta tuota alusta. Okay. Sille on kaiken maailman mehuja. Pistetäänpä tuo sinne. Ja sitten pyyhkäset siitä. Joo. Sitten tää. Ja levitetään sulle tää paita sinne. Mitä sitten, jos tämmöisestä oikein kunnolla innostuu, niin mitä tämä sitten... Vaatiiko tämä nytten tämmönen kangaspainotus hässäkkä nyt sitten mitään tämän kummempia, että värejä ja innostusta ja silleen no eipä hirveästi, eipä me tässäkään niinku mitä me tarvittiin, tää pöytä ja hedelmiä ja paidat ja maalit ja pensselit, niin ei tää mun mielestä oo kovin iso homma aloittaa silleen. Että silleen isältä, äidille ja vauvasta vaan. Kyllä vain. Jep. No, onko sitten muunlaiset käsityöt tai muut tämmöiset sitten, kuinka lähellä sydäntä, tuleeko harrastettua sitten muutakin kuin tämmöistä? No, tällä hetkellä ehkä liian vähän tämän lisäksi. Olen jonkun verran on koruja tehnyt aikaisemmin ja silleen, mutta nyt menee lähinnä aika valokuvaatessa ja maalaillessa, kun opiskelen kuvataiteita tuossa AMKissa. Teillä tätä kauankin pitää tässä? Ei pikkasen aikaa, se hedelmä on aika painava. Niin. No, se ei hirveän hyvin jäänyt tuo. Joo, se on, siellä on niin kovia niitä uurteita, niin se on ehkä vähän haastavaa se granaattiomena, mutta kokeile uudestaan. Ja sitten jos vielä niin kuin yrittää jotenkin tasaisemmin painaa sieltä joka puolelta, niin eiköhän siitä jää. Otetaanpa tuosta ihan. Pikkusen tuota väriä lisää. Joo, sitä saa kyllä ihan reilusti olla. Jep. Miten sitten, minkälaisia muita muotteja sitten, niin olet kokeillut kuin sitten näitä hedelmiä, että onko jotain muitakin tämmöisiä pro-tippeitä, mitä kans kannattaa kokeilla hedelmien lisäksi? No siis sehän lähti silloin, kun aloitettiin, niin tehtiin nimenomaan lehdillä, että se oli niin kuin se, mistä tämä idea oikeastaan lähti.
Saniainen on ehkä kestosuosikki. Sillä tulee tosi hienoa jälkeä ja niillä saa tosi tarkasti kaikki niin kuin ne lehden uurteet ja kaikki näkymään. Jep. Joo, kyllä. Kyllähän se tuosta lähtee. Kyllä siellä jotain. Kyllä siellä on jotain valoa tunnelin päästä. Tuota, kauan tämä nyt sitten, kauan tämä vaatii tämä sitten kuivatusta? Pitääkö tämä jossakin? Kyllä mä ehkä antaisin sen olla silleen ihan rauhassa. Yleensä seuraavana päivänä vasta silittelen. Siis tämä tekstiilivärihän pitää silittää kiinni tuolta nurjalta puolelta. Joo. 10-15 minuuttia, että se sitten pysyy eikä lähde pesuussa pois. Joo. Ei vaadi sitten sen kummempia viimeistelyjä sitten tuo. Kunhan silittää kiinni jo. On tätä ei ollut vielä kuivattu tuolla. Ei, joo. Mä voisin vielä kuivattaa se tuota. Jep. Nurjalta puolelta. Kyllä vain. Jep. Ettei jää silitysrauta maaliin kiinni. Ja huomaa nyt, että tässä tämä appelsiini alkaa ehkä vähän kulua. Noi ei ole enää ihan niin hyviä noi viimeiset jäljet. Että tästäkin voisi vaikka leikata siivun pois ja käyttää samaa vielä uudestaan. Jep. Kokeillaanpa vielä, että mitä. Tämä appelsiini sanoisi ottaa vielä tuolla. Joo, se voi olla, että se on vähän helpompi lootteluhedelmä kuin tuo granaattiomena. Tuo oli mullekin ihan uustuttavuus, teki vaan mieli kokeilla. Joo. Noilla kumkkuateilla saa aika hauskaa jälkeä. Jep. Mä en nyt kyllä mennyt ihan keskelle tämän kuvaan. No, näitä sattuu. Tästäkin tuli tämmönen. Miten tätä nyt kuvailisi? Tämmönen pelle katsoo pimeästä sinua kohti. Tai mikkihiiri, jolla on tosi isot korvat. Joo, joku tämmönen. Sen taisi nyt tulla vähän läpi. Joo. Miten voisi vielä, kun on vielä varaa sotkea, niin voisi vielä kokkeilla. Otetaan nyt vielä sitruunakin. Otetaan nyt vielä tämäkin. Tähän kaveriksi tuota nappaan tuota paperia vähän alle. Noin. Noin. Jep. Haluatko tästä sitruunasta tämän toisen puolikkaan? Mä luulen, että tämä alkaisi olla tässä. Se olisi siinä, joo. Viitsin laittaa liikaa. Katsotaan vielä, mitä tämä. Noin. Sitruuna tästä sanoisi jotakin tuohon. Niin. Tässä on kiva. Viimeistelyn kokeilla. Tuohon noin ja. Siitähän tuli hyvin. Tuostahan tuli oikein mielenkiintoinen kuvi. Joo, siinä näkyy tosi hyvin. Kyllä vain. Aika pienellä, mutta tuosta jos nyt oikein tarkkaan näkee, niin kyllä siitäkin niin kuin ihan jännä kuvia. Mä vaan pääsin nyt vähän valahtamaan juontajan toivottomuuden takia tuo maali läpi, mutta ei se mitään. No. Pää saa putsattua. Jep. No niin, tässä meillä olisi nyt noita paitoja muutama ja hänen paitoja, mitkä selvästi vähän, jos vielä tuosta vilauto meidän katsojillekin. Tämmöistä, paljon muuta, ilovakaassa nyt ja mihinkä asti sitten? Kyllä ne ainakin toistaiseksi on siellä, ei ole mitään sellaista takarajaa, noniin. Miten pitkään ne siellä on. Hieno. Niin kauan kuin riittää. Jep. Toistaiseksi myynnissä. Kiitos meillä tästä. Kiitoksia. Kokeilkaa ihme se teki ja käykää vilkaisee se ilovakka kans. Meidän väylä.